Kaikkien lasten tavoin luonto ja eläimet ovat aina kiinnostaneet Veikko Salkiota. Ja näin iän myötä kiinnostus noita luonnon ihmeellisyyksiä kohtaan on vain kasvanut. Ja kun vielä on saanut synnyn ominaisuutenaan primitiivisen keräilyvietin, niin tulos näkyy tässä Kokkolan luontomuseossa. Se on käsittämätöntä. Mua kiinnosti ensiksi kotieläimet, kissat, koirat ja pihalla joskus hiippailevat pulut kiinnostivat. Ja kerran kun näin, kun mies ajoi tiellä aasilla, minä säntäsin perään. Olin silloin ehkä 4-vuotias. Seurasin aika pitkään tätä miestä. Tämä aasi oli aivan ihmeellinen eläin. Nämä olivat kotieläimiä, mutta mitä suuremmaksi aloin kasvaa, sitä enemmän luonnoneläimet alkoivat kiinnostaa. Myös minun ensimmäinen tietoteokseni oli vanhimmilta sisaruksiltani jäänyt kivirikon eläinoppi. Se oli ensimmäinen painos, varsin paksu. Luultavasti se oli varsinainen herätteeni luontoon. Tämän kirjan selasin resaseksi jo ennen kuin osasin lukeakaan. Hiukan vartuttuani siinä lähempänä 10 vuotta määritin sen avulla ensimmäisen linnunkin, se oli peippo. Silloin minun luontoharrastus oli jo vahvasti uomissaan. K.E. Kivirikon eläinoppi herätti jo varhain Veikossa sellaisen tunteen, että luontoa täytyy myös suojella. Myös ensimmäisen linnun täyttö tapahtui samaisen kivirikon ohjeiden mukaan. Hänen kirjastaan opin paljon alkuvaiheessa. Myöhemmin, kun täytin ensimmäisen linnun, minulla oli opas Vihkonen, jonka oli kirjoittanut samainen K.E. Kivirikko. Tämä ensimmäinen lintu oli lehtokurppa ja siitä se lähti alkuunsa. Myöhemmin kohtalo oli niin suopea, että salli minun tavata jo tämän kunnioitettuun oppi-isäni. Se tapahtui sotakesänä 1943. Kivirikkohan oli tunnettu myös eläinten täyttäjänä. Ja samalla kertaa hän esitteli minulle tämän laajan lintukokoelmansa, mitä hän säilytti yksityisasunnossa. Veikko Salkio syntyi Imatralla. Kaiken vapaa-aikansa nuori poika vietti luontoon tutustuen, maastoretkillä tai nenä kiinni lintukirjoissa. No, Etelä-Suomessahan luonto on otettu ihmisen käyttöön hyvin tarkoin jo silloin. Kyllä minä heti tunsin, kun aloin vähänkään asioita tajuta, kaipuun suuriin, koskemattomiin erämaihin. Sitten kivirikon ohella toinenkin mielikirjailija oli Einari Merikallio. Hän oli kirjoittanut paljon lintukirjoja, myös pienempiä kuvauksia jäämereltä Petsamosta. Olivat hyvin kiehtovia kirjoituksia erikoisesti. Niissä oli saanut etusijan Heinasaari, 10 000 lintujen pesimäpaikka. Se tuntui näissä kuvauksissa peräti ihmeelliseltä. Ja minä aloin kiinnostua siinä määrin Heinasaaresta erikoisesti. Aloin kuvitella, että pääsisinpä sinne joskus. Vähitellen siitä kehittyi pakko mielle, minun on päästävä. Hiukan vartuttuani minä sain tietää, että Heinasaaressa suorittaa rajavartiosto vartiointia. Siellä on 2 rajamiestä kesäisin
ja lintujen pesimisrauhaa turvaamassa. Minä ajattelin, entä jos minä olisin toinen näistä sotilaista? Ja niin ihmeellisesti kävi, että tämä lapsuuden unelma toteutui. Suureksi ihmeekseni rajavartiolaitos oli ottanut vakavasti mun ruikutuksen päästä vartioimaan Heinosaaren lintujen pesimärauhaa. Tuo päivä koitti 20.5.1936. Näin Veikon yksi suurimmista haaveista oli toteutunut. Mutta vastasiko tuo paikka niitä odotuksia, joita K.E. Kivirikon kirja oli sinulle tuonut? Se oli vaan noin pari kilometriä pitkä, kilometriä leveä, mutta silti sinne mahtui pesimään lähes 100 000 lintua kesäisin. Vieläkö Heinosaari on tällainen lintupaikka? Se on mahdoton tietää. Onko vielä haaveena päästä käymään siellä? Ei suoranaisena haaveena, mutta alitajunnassa se elää, että minä ehkä näen vielä Heinosaari. Kun Heinosaari rauhansopimuksessa menetettiin Neuvostoliitolle, oli Veikon löydettävä korvike tälle ainutlaatuiselle paikalle. Näin saivat alkunsa Veikko Salkion huippuvuoriretket. Kesällä 1978 kävin ensimmäisen kerran. Sysäys tuli lintutieteellisen yhdistyksen taholta. Se järjesti jäsenretken. Minä osallistuin siihen ja sain huippuvuorikuumeen. Johtui suurelta osin siitä, että nämä Jäämeren rannat muistuttivat menetettyjä Petsamon rantoja hyvin suuresti, vaikka sijaitsevatkin paljon pohjoisempana. Huippuvuoret ovat karua ja eläimistöltäänkin varsin vaatimatonta aluetta. Mutta mikä, Veikko, sinua huippuvuorissa kiinnostaa? Minä olen sitä oikeastaan kysynyt itseltänikin, mutta yksiselitteistä vastausta en ole löytänyt. Mutta varmaan tämä pohjoinen luonto on ihme, että niin pohjoisessa on elävää elämää ensinkään. Mutta sitä vaan on. Äärimmäinen mukautumisraja luonnolla, kasveilla, niin kuin eläimelläkin siellä. Se on yksi tekijä, se on hyvin ihmeellistä seurata eläinten ja kasvien mukautumista. Sitten nämä asumattomat rannat, joita siellä sentään on satoja kilometrejä. Se on yksi viehätys. Myös fossiileja sieltä tulee aina sivutuotteena taskut täynnä. Nehän ovat erittäin kiinnostavia. Valmista suunnitelmaa seuraavaa huippuvuoriretkeä varten ei ole vielä. Lukko on lyöty, mutta tulevaisuuden suunnitelmiin se myös kuuluu. Ja tavoitekin on Veikolla selvä. No, toden sanoakseni on. Hyvin mielelläni löytäisin jostakin rantahietikolta vaikka hiekkaan hautautuneen mursun pään, torahampaineen. Siihen verrattavia löytöjä voi näiltä rannoilta tehdä myös paljon. Ne ovat hyvin mielenkiintoisia. Kuhmon suuret erämaat vetävät Veikko Salkiota joka vuosi. Koskemattomat laajat erämaat, metsäpeurat ja kaikki muut metsän eläjät, esimerkiksi karhu. Ja karhu nimenomaan merkitsee Veikolle hyvin paljon. Kyllähän suomalaista erämaaluontoa ei voisi ajatellakaan ilman karhua. Ja kyllä se lisäjännitteen antaa semmoiselle erämaaluonnolle, missä karhun tietää tepastelevan. Ensimmäisen luontomuseonsa Veikko Salkio perusti jo 6-vuotiaana. Tämä ajatus syntyi 40-50-lukujen vaihteessa konkreettisesti,
museota olin leikkinyt 6-vuotiaana. Olin koonnut eläinlelut. Isä oli luovuttanut minulle ikivanhan arkistokaapin. Mä järjestin sinne hyvin huolellisesti eläinaiheiset leikkikalut ja sain aiheen jossakin ulkomaisesta aikakausilehdestä, jossa esiteltiin eläinmuseota. No minä sitten esittelin vieraille, että katsokaa nyt täällä, minulla on eläinmuseo. Eläinkokoelmasta minulla oli ollut ajatus jo 15-vuotiaana. Kun olin täyttänyt ensimmäisen linnun, päätin jo silloin, että tulen joskus kokoamaan mahdollisimman täydellisen lintu- ja nisäkäskokoelman kotimaisista lajeista. Ja kun puhutaan kotimaisista lajeista, niin kuinka suuren määrän se täydellisenä voisi käsittää? No, sanokaamme, että nisäkkäiden osalta riittäisi 131 yksilöä. Tällä kertaa meillä on kokoelmassa jo 110 yksilöä. Lintujen osalta vastaava luku, täydellinen yksilömäärä, ehkä 500-600 yksilön nurkilla. Meillä on lähes 450 yksilöä jo nyt. Eli kohta ollaan täydellisessä kokoelmassa. Kyllä se jollakin lailla lähentelee täydellistä. Onko mahdollista saada täydellinen kokoelma? Täydellistä ei ole mahdollista saada koskaan, mutta lähellä täydellistä. Mikä sen estää? Onko osa eläimistä jo kuollut sukupuuttoon vai ovatko ne niin harvinaisia? Eläimissä on hyvin paljon erilaisia yksilöitä riippuen iästä, sukupuolesta ja vuoden ajasta. Tuskin Suomen täydellisimmällä museolla, eläinmuseolla Helsingissäkään, on täydellistä kokoelmaa vieläkään. Keräsit silloin alkuvuosina tuollaisen 500 yksilön museon, joka sitten värikkäiden vaiheiden jälkeen jäi Rovaniemelle. Niin, ja se oli vasta toinen yritys. Ensimmäinen kokoelma minulla oli jo Petsamossa. Silloiset esimiehet olivat suunnitelleet minulle rakennettavaan työsuhde asuntoon, jopa tilat täytetyille eläimillekin. Ja tähän asuntoon minulla oli tarkoitus kotiutua joulukuun 39 alussa. Mutta rajan takaa saapuneet Stalinin nimeen vannoneet valloittajarosvot tarvitsivat sen jo 2 päivää aiemmin. Kuinka paljon siellä oli jo eläimiä? No siellä oli muutamia kymmeniä, mutta hyvin paljon niissä oli arktisia lajeja, joita en ole saanut vielä täältä. Mutta se ei toki Veikkoa lannistunut, vaan sitten alkoi uusi kerääminen. No me ihmiset olemme niin tulevaisuuteen uskovia. Niin, minulla oli aika paljon näytteitä jo vuonna 70. Minä rohkenin ehdottaa Rovaniemen kaupungille yhteistyötä museon perustamiseksi. Ja kyllähän tämä lupaavalta vaikutti silloin alussa. Kaupungin johtaja otti hyvin innostuneena tämän ajatuksen vastaan. Mutta jatko ei ollut sitten samaa. Siihen meni vuosikymmen. Olin saanut lukemattomia, katteettomia ja venytettyjä lupauksia,
kunnes sitten paljastui kylmä totuus, että minulla ei oltu varattukaan jatkotäydennysmahdollisuutta. Siinä hyvässä uskossa olin luvannut silloisen kokoelmani lähes kokonaisuudessaan Rovaniemelle. Se meni sinne kuin Kankkulan kaivoon. Eikä ole mitään mahdollisuuksia enää saada tätä kokoelmaa itselle takaisin. No tuskin. Ja ainakin eläinpreparaattien osalta arvo on heikentynyt asiaa tuntemattomassa hoidossa. No tämän vuosikymmenen aikana, minkä minä odotin asian järjestämistä Rovaniemellä, Etelä-Suomessa useampikin paikkakunta oli kiinnostunut saamaan minut ja kokoelmani. Ja se olisi todella hyviä mahdollisuuksia ollut. Mutta kun me viimein päästiin sopimusasteelle Rovaniemelle, minä olin lähettänyt lopullisen peruutuksen Etelä-Suomeen. Nämä mahdollisuudet oli menneet. Sitten kun näin, että Rovaniemellä tulee mitään, en olisi iljennyt ottaa yhteyttä uudelleen näihin kaupunkeihin, jotka olin menettänyt. No ajattelin, nyt on aloitettava aivan tyhjästi. Otin esille Suomen kartan. Ensimmäisenä silmään pisti Kokkola. Minä meinasin, että kas vaan, sehän sijaitsee aivan Suomen keskustassa. Jos minä ensimmäiseksi kysyisin sieltä. Siltä istuimelta otin puhelun Kokkolan kaupungille ja sen vastaan otti Kaija Gestoi. Silloin kuulin hänen äänensä ensimmäisen kerran. Ja hän lupasi hoitaa asian edelleen. Ja kun seuraavan kerran otimme yhteyttä, niin hän tiedotti minulle, että asia on otettu täällä myönteisesti vastaan. Siitä se alkoi. Niin tilat olivat pienet, mutta se määrä, mikä minulla oli tullessa, olisi niihin mahtunut oikein hyvin. Mutta jo ensimmäisen vuoden aikana täältä tuotiin niin paljon materiaalia minulle, että näytteiden määrä lisääntyi jo yli 100. Ja eikä tämä tahti ole hellittänyt vieläkään, materiaalia tulee enemmän paljon kuin mitä olemme ehtineet jalostamaan. Nyt tilat on täällä Haaströmin entisessä kiinteistössä ja nämä on nyt varsin hyvät tähän tarkoitukseen ja tässä on jopa kasvamisen mahdollisuuksia. Kuinka hyvin omasta mielestä tämä tila nyt soveltuu tähän tarkoitukseen? Kyllä me voimme olla erittäin tyytyväisiä, että nyt on hyvät tilat. Myös hyvät työskentelemahdollisuudet. Nyt luontomuseolla on tilat, jossa on helppo työskennellä ja johon Veikko itsekin on tyytyväinen. Mutta taas kerran ilmassa liikkuu huhu, että nämäkin tilat olisivat vain väliaikaiset. Pitää paikkansa, kyllä muutto on iso homma ja se vaatii asiantuntemusta. Mutta mikäli sopivat tilat löytyy, kyllä me olemme valmiit ottamaan sen urakan vielä kerran.